Eli tämän vuoden näkymistä sen verran, että toisin kuin tämä edellä oleva esiintyjä, joka sanoi, että tämä maailma ympärillä ei ole millään tavalla vaikuttanut heidän bisnekseen, niin kyllä se niin kuin meidän bisneksessä jossain määrin näkyy. Kyllä yritykset selkeästi siirtävät jossain määrin tiettyjä hankintoja ja muita, eli ei tämä hankala taloudellinen tilanne, joka täällä meidän ympärillä on, voi olla vaikuttamatta ainakaan meidän bisnekseen missään määrin. Mutta joka tapauksessa tästä haasteellisesta bisnestilanteesta johtuen me jo vuoden alussa pohdittiin, että tähän vuoteen liittyy erittäin huomattavaa epävarmuutta tästä maailmantaloudellisesta tilanteesta johtuen, eikä hyvin tarkkaa arviota tämän vuoden näkyvistä voitu antaa. Mutta tänä vuonna me silti uskotaan, että meidän orgaaninen kasvu edelleen jatkuu. Lisäksi me tehtiin se yritysosto, joka tuo myös epäorgaanista kasvua. Ja liiketoiminnan kannattavuus oletetaan edelleen säilyvän positiivisena tänä vuonna. Ja tästä alkuvuodesta huolimatta ollaan tämä ohjeistus edelleen pidetty voimassa ja vankasti uskotaan siihen, että tämän mukaisesti tämä vuosi saadaan vietyä finaaliin. Jos mietitään sitä pitkällä tähtäimellä, niin me ollaan asetettu taloudelliset tavoitteet verraten korkealle. Me ollaan kasvuyhtiö, me halutaan olla kasvuyhtiö, me halutaan kasvaa kannattavasti. Seuraavana vuosina me halutaan keskimäärin ja aiotaan saavuttaa meidän strategian mukaisesti 30–40% vuosikasvu, johon me päästään sekä orgaanisen kasvun että yritysostojen muodostamalla yhdistelmällä. Tietenkin tuossa oli hyvä startti. Viime vuonna me kasvettiin 74,5%. Siitä on niin kuin hyvä lähteä sitten seuraavalle kierrokselle. Toisaalta saavuttaa vuosien 2011–2015 välisellä keskimäärin 10–15% vuosittainen liiketulos ennen poistoja, mahdollisia arvoalennuksia, EBITDA eli siis käyttökate suhteessa liikevaihtoon, ja viime vuonna se oli 8,4%. Ja toki tämän tyyppisellä yrityksellä on tärkeää pitää kassavirta positiivisena ja turvata kaikissa tilanteissa rahoituksen vakavaraisuus. Toki meillä on omavaraisuusaste erittäin hyvä, en nyt eksaktia lukua muista, mutta luokkaa 7–80% tai jotain sitä luokkaa joka tapauksessa. Ja siinä mielessä mahdollisuudet niin kuin sitäkin kautta rahoittaa tätä meidän toimintaa. Kiitoksia. Tässä oli Innofactori lyhyesti ja vastaan mielelläni kysymyksiä, joita toivottavasti olette Innova-tekstiviestillä lähettäneet. Kiitos. Kiitos Sami Ensio. On tullut tosi hienosti kysymyksiä tänne, joten lähdetään heti rippaasti liikkeelle. Monta kertaa mainitsit tässä, että olette kasvuyhtiö ja muun muassa kerroit, että Tanskassa on tehty tämmöinen yrityskauppa. Niin aloitetaan siitä, että kuinka tämä yrityskauppa tulee tukemaan teidän strategiaa ja kerro siitä ensin vielä lyhyesti. Joo, eli tämä Tanskasta, mikä me ostettiin, niin tämä sopii tosi hyvin siihen meidän strategiaa ja toimintaa, mitä me tehdään. Eli tämä on puhtaasti Microsoft-pohjainen yritys, tekee semmoista asiaa kuin Business Intelligence, joka on yksi näistä monista osa-alueista, mitä me tehdään, ja on ollut siinä johtava toimija Tanskassa. Ja he tuovat semmoisia tiettyjä osaamisalueita, mitä meillä ei aikaisemmin ole ollut, jota me pystytään hyödyntämään Suomessa. Toisaalta me pystytään tukemaan heidän voimakasta halua kasvaa Tanskassa muun muassa uusille tuotealueille, esimerkiksi siis CRM, Dynamics CRM ja muutamille muulle tuotealueille. Tästä tulee heti hyvin selkeää ja hyödyllistä synergiaa tukemaan tätä kasvua tämän yritysoston kautta. Ja tokihan se oli strategisesti meille äärimmäisen tärkeä. Se oli ensimmäinen yritysosto Suomen ulkopuolelta ja aina pitää avata peli. Siitä on aina helpompi jatkaa eteenpäin. No sitten täällä kysytään tämmöistä, että mikä on Innofactorin orgaanisen kasvun osuus ollut. Ja tässä kysytään 2011, mutta yleensä ottaen, jos ajattelet teille sitä orgaanista kasvua ja kasvua yritysjärjestelyyn, niin minkälainen rooli on orgaanisella kasvulla? No, orgaaninen kasvu on tärkeä tämmöisessä strategiassa. Jos mä en väärin muista, niin se oli noin 20% viime vuonna orgaaninen kasvu. Ja kyllä orgaanista kasvua tarvitaan. Yrityksen on kauhean vaikea kannattavasti omistaja-arvoa tuottaen kasvaa pelkästään yritysjärjestelyjen avulla. Toki on hyvä muistaa, että yritysjärjestelyt myös usein
lisäävät orgaanista kasvua. Ne toimii tietyn tyyppisenä boostaajana myös orgaaniselle kasvulle, koska sieltä tulee erityyppisiä ristiinmyyntimahdollisuuksia, erityyppisiä tuotteiden käyttömahdollisuuksia eri asiakkaille ja muuta, että ne pitää olla oikeassa suhteessa, jotta pystytään pääsemään tuommoisiin kasvulukuihin, mihin me ollaan päästy. Sitten täällä kysytään, olisiko Innofactor hyvä kauppakohde jollekin ulkomaiselle kumppanille vai voidaanko toivoa, että yhtiö pysyy suomalaisena? Eli voiko tapahtua myös semmoinen yritysjärjestely, jossa joku ostaisi Innofactorin? No tietenkin kun me ollaan julkinen yhtiö, niin kuka tahansa voi tehdä ostotarjouksen meistä. Eihän se koskaan niin kuin mahdotonta tietenkään ole. En mä osaa siihen nyt sen enempää spekuloida. Toki tietenkin ennen kuin me listauduttiin, niin varmasti oli jossain määrin kiinnostusta myös sen tyyppisille asioille. En tiedä, miten tämä listautuminen on vaikuttanut tai vaikuttaa siihen. Tietenkin listatun yhtiön ostaminen on vähän erityyppistä kuin listaamattoman yhtiön ostaminen. Sitten täällä on tullut parikin kysymystä osingosta. Onko Innofactor jakanut osinkoa? Jos on, niin milloin ja kuinka paljon? Ja sitten tulevaisuudessa onko teille jonkunnäköinen osinkopolitiikka? No Innofactorhan on Innofactorina jakanut ihan kohtuullisesti osinkoa ennen kuin pörssiin tuloa. Taisi olla viimeisenä vuonna noin 1 000 000 euroa esimerkiksi, mitä siinä viimeisenä vuonna ennen pörssiin tuloa jaettiin. No pörssissä ei olla toistaiseksi jaettu osinkoa. Meillä on osingonjakopolitiikka, jonka mukaisesti me halutaan tukea ennen kaikkea sitä meidän kasvua ja noin 10% käyttökatteesta, EBITDAsta haluttaisiin käyttää siihen kasvuun ja sitten jos sitä jää vielä yli, niin sitten on ajatus, että sitä voitaisiin jakaa osinkona. Mutta ennen kaikkea me halutaan profiloitua, me halutaan olla kasvuyhtiö, olla varteenotettava paras kohde sellaisille sijoittajille, jotka on kiinnostunut erittäin voimakkaasti kasvavasta yhtiöstä. No nyt mennään siihen käänteiseen listautumiseen. Eli kun sä mainitsit, että ennen kuin Innofactor tuli pörssiin, niin miten tämä siis oikeastaan tapahtui? Eli mun ajanlaskussa vuonna 2011 ei tapahtunut yhtään listautumista. Ja oliko se kuitenkin tammikuussa 2011, kun Innofactor ikään kuin peruutti pörssiin? Eli selitä meille vielä, että kuinka tämä tapahtui. Okei, eli mehän tehtiin siis käänteinen listautuminen sillä tavalla, että se taidettiin julkistaa joskus joulukuun alkupuolella vuonna 2000, että me ostetaan Westend ICT Oy, eli siis entinen TJ Group, joka oli silloin oikeastaan omisti enää ainoastaan yhden tytäryhtiön nimeltään Documenta Oy, joka teki noin 4,5 miljoonaa euroa muistaakseni liikevaihtoa. Ja tämä Documentahan on nyt osa Innofactoria, erittäin mielekäs ja järkevä osa meidän toimintaa. Eli tässä yritysjärjestelyssä, mikä silloin tehtiin, niin oli erittäin oleellisessa keskeisessä osassa, että me ostettiin sellainen yritys, joka tuki täysin tätä meidän toimintaa. Niin kuin mun mielestä kaikissa yritysostoissa on ehdottoman keskeinen ja välttämätön elementti. Mutta sittenhän sen jälkeen, kun tämä tehtiin, niin sitten pörssi halusi, että tehdään oikein tämmöinen hieno listautumisesitekin, joka löytyy meidän web-sivulta. Siinä ehkä tuli tämmöinen yrittäjäluonne varsinaisesti esille, että kun ne oli niin kauhean kalliita tässä, jos täällä on näitä pankkiireja ja muita paikalla, että näistä listautumisesitteistä vaadittiin niin kauhean kovia hintoja, niin mä sitten, että no kyllä sen pystyy yksinkin tekemään ja tein sitten sen listautumisesitteen itse. Mutta varsinaisesti me listauduttiin siinä joskus ja se hyväksyttiin se listautuminen, se esite joskus maaliskuussa 2011. Ja meidän mielestä me listauduttiin pörssiin, ainakin me tehtiin älyttömästi duunia sen eteen, mutta jos joku ei sitä pidä listautumisena, niin ei sitten. Kyllä mä voin nyt, kun sä oot selittänyt tämän asian mulle, niin pitää sitä listautumisena. Hyvin selvennetty. Sitten täällä kysytään tästä, eli palataan nyt näihin strategisiin kysymyksiin. Kysytään paljon tästä, että miksi Microsoft, että olette keskittyneet Microsoft-liiketoimintaan, että arvioisitko yhteen kumppaniin perustuvan strategian riskejä ja ovatko asiakkuudet hyödynnettävissä myös muiden kumppanien kanssa toimittaessa. Ja sitten taas kysytään, että minkälaiset vaikutukset Nokian epäonnistumisella tai onnistumisella Windows-puhelimissa on, niin onko sillä merkitystä Innofactorille? Jos vastataan tähän niin kuin jälkimmäiseen kysymykseen ensin, eli se, että jos Nokia onnistuu hyvin Windows-puhelimissa, Nokia on onnistunut jo nyt mun mielestä
verraten hyvin Windows-puhelimissa. Mulla on ainakin itsellä Windows-puhelin tuolla ja se toimii varsin hyvin. Jos se Nokia onnistuu vielä paremmin tulevissa Windows-puhelimissa ja myös liiketoiminnallisesti, niin se tietenkin voi tarjota jonkunlaisen boostauksen meidän liiketoiminnalle, mutta meidän strategia ja toiminta ei sinänsä perustu siihen, eikä me tehdä varsinaisesti niin kuin pelkästään mitään mobiiliapplikaatiota. Sinänsä tietenkin Microsoftin menestyminen on keskeisessä osassa meidän strategiaa ja meidän toimintaa. Ja tietenkin siihen liittyy riski. Kaikkeen yritystoimintaan liittyy riski. Mutta sanotaan, että kyllä ehkä Microsoft on yksi maailman vähäriskisimmistä yhtiöistä, ainakin IT-puolella. Sen historia on todella pitkä ja se on kaikkien näiden vuosien ajan pystynyt systemaattisesti kasvattamaan omaa markkinaosuuttaan ja tekemään sen niin kuin muut on vähän noussut ja laskenut ja tehnyt erilaisia juttuja. Ja sen positio, Microsoftin positio, mikä mä sanoin tuossa äsken, on erittäin vahva. Kyllä me vahvasti luotetaan Microsoftiin ja uskotaan, että se menestyy ja sitä kautta mekin menestytään. Ehkä se ei ole välttämätön meidän strategialle, mutta en mä nyt viitti edes miettiä muunlaisia vaihtoehtoja, koska sen todennäköisyys on niin pieni. Kysytään vielä, että kuka on Suomessa pahin kilpailija? No, Suomessa meidän pahimmat kilpailijat on nämä muutama erittäin iso IT-toimittaja, joita Suomessa nyt on kourallinen, jotka tarjoaa niin kuin tämmöisiä kokonaisvaltaisia erityyppisiä IT-ratkaisuja. Kiitos Sami Ensio. Kerro lopuksi vielä sinäkin, että miksi kannattaisi sijoittaa Innofactoriin tai kenelle Innofactor sopii tässä vaiheessa sijoituskohteeksi? No, mun mielestä Innofactor sopii sijoituskohteeksi niille, jotka hakee kasvua, jotka hakee voimakasta kasvavaa yritystä, jolla on hyvä strategia, mahtavat mahdollisuudet kasvaa tulevaisuuteen. Ja mä aion istua tässä vielä silloin, kun Innofactorissa on yli 100 miljoonaa euroa liikevaihtoa, toisin kuin edellinen puhuja. Kiitos. Kiitos.